Joona Lankkinen edelleen akvaario päässä. Hän sai kasvoinsa osumaan viikkoista tuolla Rovaniemen reissulla, kun Jakala ensimmäisessä vaihdossa maali! Oli puhetta, että millainen on tatsikauden avauspeliin ja näköjään aika hyvä. Putki liikkuu, siinä jää. Lehmus. Lehmukselta kiekko poimitaan talteen. Paasovaara. Viivaan Tanskanen, pakki Hallikkaalle. Ohjuri kiekko maalille, sitten takatolppilta Paasovaara yrittämässä uutta ja 2-0! Jimi Rönkkönen maalin tekijänä ja Rönkköselle kauden avausmaali. Eilen ensituntumaa Vantaalla, silloin hänelle yksi syöttöpiste ja tänään sitten maalin teon Baku. Ehkä vähän liikaakin oli menohaluja, ainakin tuo syöttöön nähden tuossa tilanteessa. Ravinskis leikkaa keskustaa, Rönkkönen toinen maali! Kyllä se syöttö sieltä läpi tulee. Ja Jimi Rönkkönen tähän erään iskee jo toistamiseen. Pietilä, Duosak. Duosak, Hämeenaho, Heinonen. 3 ylivoimamaalia Heinonen tehnyt tällä kaudella. Saa kiekon itselleen Pietilä. Hämeenaho, Heinonen. Nyt lähtee ampumaan ja ilmeisesti se on maalissa. Katsoin, että se jää sinne nousedan varusteisiin, mutta kyllä se verkkoihin asti valuu. Simo Heinonen ylivoiman kautta kauden 4. Kauden ensimmäinen tehopiste hänelle. Jotenka Lankkinen saa oman kiikariputkensa poikki. Helander karha pää! 4-1! Se menee Auvisesta läpi ja keurulaiset tulevat. 3 maalin päähän saavat oman maalitilinsä avattua. Ilmari Karhapäälle kauden avausmaali. Lahtinen. Saako tästä vielä Keupo yhden rynnistyksen aikaan? Keteli. Keteli kiekon kanssa päätyy. Korjus. Lahtinen! Kiekko maali! Keupa kapteeni tinttaa vielä maali tähän erään loppuun. Ja se on muuten Lahtiselle sitten aika harvinaista herkkua, mikäli Lahtinen on maalin tekijä. Katsotaan, onko siinä ohjuria välissä. Nimittäin kapteeni Lahtinen on tehnyt maalin viimeksi. Mennään ehkä vähän liian hienolla kuviolla. Ketterä kääntää? Akkila! Akkila ajaa sisään! Laukausta hakee etuilä kulma. Se siihen nousedan olkapäähän pysähtyy. Ei saa siitä ketterä puolustaja. Peli ja paketti. Kurri. Huolimaton on tuo hänen jatkonsa. Sitten osuu kasvoihin. Kiekko, peli jatkuu. Paasovaara. Nauseda ei saa tuota ykköstä pidettyä itsellään. Nyt hyvin erikoinen tilanne, kun Tuupanen satuttaa siellä itseään ja peli jatkuu. Rönkkönen. No. Sillä ei sinänsä mitään väliä. Ketterä voittaa tänään lukemin 4-2. Ei ehkä se kaikista ehjin 60 minuuttinen, mutta kyllä Ketterä tänään selvästi joukkueista on parempi. Ja ottaa ansaitun voittonsa ja se on jo 3. peräkkäinen, joten nyt on alkanut sitten asiat loksahdella kohdilleen.